Moro! Terve, Katti. Moro, moro. Onneksi olkoon, Katti. Sinä olet saanut 572 tilaajaa YouTubessa. Mitä vittu? Voi, Katti, minä olen todella ylpeä sinusta. Miten helvetti? Se oli eilen vielä. Voi, minä muistan, kun Katti oli 13-vuotias. Ja hän oli todella innokas tubettaja. Hän aina osasi tehdä omia videoita huolellisesti. No tälläkin hetkellä mä teen huolella. Mutta pari vuotta myöhemmin Katti sai masennuksen. Ja hänen videoiden laadut menivät paskaksi. Kova memma! Joten muistakaa tämän viimeisen viestin Katilta. Jatkaa tää kanava tai mä tuun teidän kotiin ja teen juustohöylällä sivuja mun pizza paalee sinusta. Muista se, satana! Here.